Ja tervetuloa. Meillä on tänään aiheena onnellisuus. Mä otin sen aiheeksi siksi, että ehkä en tiedä, oletteko taas lehdistä katsoneet, mutta jos mennään tälle sivulle, niin olikohan se eilen tai tällä viikolla aika paljon taas on ollut paljon artikkeleita uutisessa siitä, että toi uusi raportti on tullut ja Suomi on 7. kerran nyt sitten 7. vuotta on arvioitu näiden kriteerien pohjalta maailman onnellisemmaksi maaksi. Niin mä ajattelen, että se voi olla ehkä semmoinen ajankohtainen aihe, mistä me voidaan keskustella tänään. Mitä mieltä olette tietojenne mukaan? Mutta jos me aloitetaan ihan täältä, niin mitä toi sana onnellisuus tuo teidän mieleen? Mitä se tarkoittaa? Mitä on onnellisuus? Se on vaikea kysymys minun mielestä. Mitä on onnellisuus? Miten selittäisit sen yksinkertaisesti tai vaikka yhdellä lauseella? Kukaan ei halua aloittaa. Ehkäpä tyytyväisyys omaan elämään. Joo. Sä ajattelet sen aika laajasti. Ja tuossa kun kuuntelin, mä usein kun mä käyn kävelyllä, niin mä kuuntelen esimerkiksi Helsingin Sanomaa tai jotakin podcasteja, niin siellä kommentoitiin myös näitä uutisia, mitä nyt tuossa katsoimme niiden otsikoita, niin siellä myös siellä kommentoitiin sitä, että voisi olla ehkä, että se onnellisuus ei ehkä olekaan se, mitä niin kuin tässä mitataan, niin ehkä se on enemmän sitä tyytyväisyyttä kuin onnellisuutta. Tai onko ne, nehän voi olla oikeastaan aika sama asia. Joo. Mitäs Tao ajattelet? Joo, oli eilen, onko se tämä uutinen, onko se eilinen uutinen vai eteellisenä? Kaksi kun eilen, se oli, Joo. joo, Se minäkin oli olin. varmaan eilen. Tässä on mulla Joo. ainakin Helsingin Sanomat, niin joo, Joo. eilen. Kirjoitin siitä blogi ja juuri se Ahaa. pohti sitä, mitä se tarkoittaa. Se Joo. mulle se voi olla tämmöinen konkreettinen asia, vaikka kevele ulkona aurinkoisena päivänä. Se on Joo. hetki onnellinen minusta. Siitä Joo. voi olla, onnellinen voi olla myös tämmöinen abstraktinen käsite kuin rakkaus, mauste, aurinko. Se vain semmoinen käsite. Sitten lopulta mulle tuli tämmöinen havainto kuin semmoinen, miksi onnellisuus on kuin abstrakti käsite. Jos on se käsite, se ei ole konkreettinen asia, koska se etsii itseään kaikkialta, mutta löytääkin lopulta aina juuri sieltä, mistä sitä vähiten otuttaa. Kaikkialta, mutta löytyy sieltä, mistä sitä vähiten odottaa. Joo, näin. Ja mä keräsin tänne, tuossa sitten kun ollaan keskusteltu näistä asioista, niin mä keräsin myös muutamia sanontoja, niin on myös taikka sitaatteja, niin juuri tätä ajatusta tosi paljon on siterattu, että on todella sellainen asia, jota kaikki etsivät, mutta sitten se voi ollakin vaikka sun kotona jo olemassa, mutta sä et ehkä huomaa sitä. Joo. Ja onnellisuus voi olla jotain tosi tosi
konkreettista, tai sitten se voi olla joku sellainen iso asia, jota sä et voi niin kuin koskettaa mitenkään. Oo. No entäs Elham, mitä sä ajattelet, mitä onnellisuus on? Mielestäni onnellisuus on elämässä, kun esimerkiksi ihminen voi tuntua, miten hän tuntuu, kun maailma liikkuu ja aika kuluu. Koska mielestäni onnellisuus elämässä ei täytyy riippu toisen ihmisen tunteet. Se on itsestänsä. Mitä tapahtuu itsessä? Ja Joo. kun minä en kun minä voin en varata itseni vain itseni itsen kanssa ja en välittää toisen ihmisen. Mielestäni on onnellisuus, koska minä kehitän kun minä mietin itseni. Joo, tarkoitatko sä sitä, että sä et voi niinku tavallaan etsiä sitä vain toisista ihmisistä, vaan että se voi olla sinussa sisällä jo, vai tarkoitatko sä päinvastoin, että se voi olla niinkun, onko se niinku riippuvainen toisista ihmisistä vai ei? Ei. Ei, joo. Joo, sit mä ymmärsin oikein. Joo. Eli sen voisi ehkä sanoa sillä tavalla, että onni ei riipu toisista ihmisistä, vaan se voi löytyä ihmisestä itsestään. Olisiko se näin? Joo, tietysti. Kyllä, joo. Joo, no mä olen aika samaa mieltä sinun kanssa, että se sitä aika monet ihmiset kuitenkin etsii sitä onnea niin kuin toisista ihmisistä. Se on oikeastaan vähän sama kuin toi, mitä Taokin sanoo, että se voi löytyä yllättäen jostakin ihan muualta kuin mistä sä etsit. Hyvä, okei, kiitos. Ja Polina, tervetuloa mukaan. Moi, kiitos. Moi. Mitäs onnellisuus, tai mitä sanasta onnellisuus tulee sulle ekana mieleen? minulla on vähän erilainen ajatus, tai mitä, mutta kun minä luen sana onnellisuus, minä kuvitella se, kun mies, hymyilevä mies juoksu polulla ja hänen lähellä on lapsia ja koira Joo. ja se on aurinkoinen päivä. Joo. Joo, ja kaikki onnea ja kaikki hyvin. Joo, eli se on semmoinen ideaalitila. Joo. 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 Joo, se on ehkä
semmoinen niin kuin onnellisuuden mielikuva, mikä Joo. sä kuvasit. Joo, hyvä. Okei. Joo, tästä voidaan lähteä liikkeelle. Mä tyhjennän tämän ja tuossa kun luin näitä uutisia ja kuuntelin myös podcastista taikka sitten mä kuuntelen myöskin Helsingin Sanomien digiversiota, kun kävelen, niin mä mietin paljon sitä, että no kun tässä tutkimuksessa siinä ne kriteerit, onnellisuuden kriteerit on aika erilaiset kuin mitä moni, että se ei ole ehkä semmoinen niin kuin ideaalikuva juuri mitä Polina kerroit, että on niin kuin hyvä sosiaalinen tuki ja tulot, niin kuin raha, terveys, vapaus, toi anteliaisuus on vähän erityyppinen, että se on ehkä enemmän semmoinen ihmisten välinen asia tai joku. Ja sitten korruption vähäisyys. Niin tässä on hyvin paljon tämmöisiä aika kovia kriteerejä. Ja mä ajattelen, että ehkä voitaisiin vähän keskustella siitä, että mikä sut tekee iloiseksi? Minkälaiset asiat saavat sut hymyilemään tai iloiseksi? Ja nyt ei vielä mennä siihen onnellisuuteen, puhutaan siitä sitten myöhemmin, vaan että ihan vaan ajattele ensin, että miksi sä olet iloinen, jos sä olet iloinen yhdessä hetkessä? Eli mitä asioita, mitkä asiat tekee sut iloiseksi? Ei tarvi sanoa samassa järjestyksessä, mutta jos haluat Selin aloittaa, niin Mä täällä on mietin vähän vielä. tämmöisiä, joo, onko taolla jotakin mielessä jo? Minä olen pieni muistakseni. Olen elän köyhässä perheessä. Ja sitten joka vuosi otuttiin vuosi. Saataksemme syödään sikalihaa, koska jo se oli ne, se, minä aina muistan, se niin semmoinen otuttaa sinne se jo uutena vuotena se saa, että unelma toteutuu ja se maistuu niin hyvälle. Ja uutena vuotena tämä Joo, tapahtui aina. joo. Okei, joo. Niin sitten jos on kaikki saa, mitä haluaa, sitten se ei enää tunnu samalta, semmoinen Niin. just semmoinen kova halu sinne toteutuu. Joo. Eli onko tämä niinku sellainen, että aina ilossa täytyy olla se toinen puoli, eli se pitkä odotus, kun ei ole sitä jotakin, ja sitten kun se joku, mitä sä olet pitkään odottanut, niin sitten sä olet niinku tosi iloinen siitä. Että Joo. Tai sitten se jää mieleen, kuten se kestää. kyllä, Muuten niin. se onnen hetki niin lyhyt, se ei muista enää. Joo. Joo, niin ja sekin on, ne on vähän erityyppisiä, että niitä on varmaan monenlaisia, monentyyppisiä iloja. Joo. Joo, tai naimisin se hetki ikään, se on se Niin. lyhyt, mutta Niin. jos menee Joo. huonosti, sinne ei ole enää. Niin, sit se ei enää jatkukaan. Loppu, joo. Joo. Joo, ja sitten se, että mistä jää se muisto, että mistä hetkestä jää se iloinen muisto, että Joo. sehän voi olla se hetki juuri kun se tapahtui, mutta sitten ehkä ne muut asiat, mitä tapahtui jälkeen, niin ne voi olla iloisia tai sitten ei, mutta ei koskaan tiedä. Mutta Joo. minusta tämä joka päivä, tämä Suomessa on niin synkää, kun talvilla pitkään pimeää. Ja sitten sen aurinkoisena päivällä, jos menemme ulos kävelemään. Se on se hetki. Minusta se on jotakin semmoinen Joo. niin ihana hetki. Onko se on semmoinen, minä joskus itse ajattelen, onko se tämä on se onni. Onko tämä se onnellisuuteen hetki. Joo, joo. Joo, kyllä, hyvä. No entäs Elham, tuliko sulle mieleen joku? Joo,
Mielestäni terveys on tärkeä asia. Onnin oleminen. Mä sanoisin ehkä, että onnellisuudessa. Joo. Joo. Joo, ja osaatko sä, jos sä olet perusterve, niin osaatko sä arvostaa sitä terveyttä joka päivä? Tarvitseeko sun olla sairas, että sä huomaat, että kuinka onnellinen tai iloinen sä Joo. olet? Joo. Viime kuukauna oli tosi sairas ja haluan tosi paljon olla terveyden pian. Ja nyt olen tosi tyytyväinen, että voin tehdä minun päivätöitä ja nyt mielestäni on tosi tärkeää olla terveys. Joo, nyt sä osaat eri tavalla taas, muistat arvostaa sitä. Joo. Kyllä, joo. Terveys. Ja terveyshän oli yksi noista kriteereistä myös, että Suomessa varmaan keskimäärin ihmiset on aika terveitä, koska ei tarvitse ehkä tehdä niin raskasta työtä ja elinolot on aika hyvät. Niin. Mutta meillä kaikilla varmasti on niitäkin aikoja, kun sitten ei ole terveyttä ja se on hyvä muistutus meille. Joo, no entäs Polina? Mitä? Minä olen niin iloinen, koska mä läpäsin ykitestin. Oh, Ja onneksi olkoon. saat todistuksen perjantaina. Joo, perjantaina. Okei, no niin, Joo, no niin. joo. Ja niin Hieno. hyvä, joo. Ja se tuli just ajoissa. Se on Joo, hyvä. joo, Joo. Perjantaina. Joo, joo. mahtava juttu ja onneksi olkoon tosi paljon. Mä ajattelinkin, että kyllä se varmasti hyvin menee. Kiitos, kiitos. Kiitos sinulle, koska sinun videoita oli niin Joo, hyödyllisiä. hyödyllinen. Joo, joo. Ja mä nähnyt kaikki. Joo. Joo, kiva kuulla, että niistä oli apua. Joo. Joo, mahtavaa. Nyt me voidaan juhlia vähän. Joo. Mutta siinäkin, Polina, koska sä teit ison työn, sä olet harjoitellut, treenannut, sä olet valmistanut, sä olet pelännyt, miten se menee. Ja sitten kun sä onnistut, niin, se, että onko se, mikä se tunne on, onko se onni, onko se ilo, onko se ylpeys, onko Joo, se kaikki. helpotus vai Joo, kaikki? kaikki, kaikki. Joo, helpotus on paljon. Joo, eli se voisi olla ehkä tuossa yksi. No, Joo. joo, okei. No, Selin, ehditkö saada ajatukset kokoon? Tuliko sulle? Joo. No ensiksi mun täytyy sanoa, että mua vähän sekoittaa tämä käsite, tuo onnellisuus, koska mä en ole varma, tarkoittaako se tyytyväisyyttä. Koska jos se on semmoinen tunne, mitä esimerkiksi mainoksissa yritetään myydä, niin kuin jos niin kuin kun syödään suklaata, esimerkiksi se tekee susta onnellisemman, koska mun mielestä tämä ei pidä paikkaansa ja tämä on tosi väliaikaista, sen ohi menevä Niin. fiilis silloin. Mutta jos puhutaan tyytyväisyydestä tai ainakin sen kaltaisesta onnellisuudesta, niin
Sellainen pysyvä onnellisuus syntyy siitä, että olen terve ja myös mun perhe ja ystävät ovat myös terveenä. Mutta myös ihan pieniä asioita voivat myös tehdä minusta iloiseksi. Esimerkiksi kun kiireisenä päivänä, kun on paljon töitä, äiti sitten tarjoutuu tekemään hyvää ruokaa ja se auttaa mua, niin se tuo iloa mun päivään. Tai jos esimerkiksi perheen tai ystävien tai mieheni kanssa mennään kävelemään luonnossa, niin sekin tekee minusta onnellisemman. Joo. Joo, ja olen iloinen myös, kun pystyn oppimaan uusia asioita, erityisesti suomen kielestä. Niin, sellaisia pieniä asioitakin tekee Joo, eikä ne niin onnelliseksi. pieniä asioita ole, että niin kun, jos sellaiset asiat puuttuvat, esimerkiksi mulla ei ole tässä samassa kaupungissa äitiä, joka voisi tehdä mulle vaikka sitä hyvää ruokaa, niin ei se on aika iso asia, mutta mä voin kyllä ajaa pari 300 kilometriä ja sitten mä varmasti saan kyllä sitä hyvää ruokaa, mutta et se ei ole niin kun, ne on monet asiat, monet pienet asiat on tosi isoja ja sitten ehkä myöskin päinvastoin. Että joo. Joo. Ihan samoja asioita mä mietin, kun mä ajattelin, että mitä se onnellisuus oikein on ja mitä tässä tutkimuksessa oikein mitataan. Että se ei todellakaan ole mikään yksinkertainen asia. No, yksi kysymys, mitä haluaisin kysyä teiltä, niin kun jos kerran Suomessa on monet asiat ihan hyvin, meillä on hyvä sosiaalinen tuki ja palkkarakenne on ihan kohtalainen, ei kaikilla aloilla, nyt on lakkoja, ihmiset protestoivat sitä varten, mutta on terveyttä, aika vapaa yhteiskunta ja silloin on tietysti helppo olla antelias, kun asiat on hyvin ekonomisesti, ei ole myöskään korruptiota, että siinä on monia, monia asioita taustalla, mutta meillä on myös paljon sellaisia ihmisiä Suomessa, joilla ei ole kaikki asiat niin hyvin. He eivät ehkä viihdy Suomessa tai eivät löydä kontakteja täällä tai eivät löydä työtä monien yritysten ja joskus vuosien yritysten jälkeen. Tuntevat, voi olla jopa rasismia, voi olla semmoisia asioita, että tuntuu, että mä en ole tasa-arvoinen tai mä en ole täysin balanssissa, niin mitä teidän mielestä tämmöinen onnellinen Suomi voisi tehdä paremmin niille ihmisille? Mitä voisi tehdä, että kaikki ihmiset, jotka asuvat Suomessa, tuntisivat itsensä enemmän onnellisemmaksi? En tarkoita, ei ole mitään mahdollisuutta, että kaikki ihmiset olisivat onnellisia, mutta semmoisia pieniä asioita, mitä ihan jokainen täällä Suomessa voisi ehkä tehdä, niin ei ole taas helppo kysymys, mutta tulisiko teille jotain sellaista mieleen, mitä ehkä voisi tehdä? Kuka vaan, kenellä tulee joku ajatus, idea. Voi olla, että olette pohtineet paljonkin sitä asiaa. Mitä toivoisit? Ja oikeita ja vääriä asioita ei ole, vaan on asioita. Minusta siitä, onko se saata jokainen onnelliseksi, onko se mahdollista, koska pitää ymmärtää ihmisten luontoa. Että ihmisen luonnossa on siitä, että
Ihminen ei halua aina lisää, lisää ja lisää. Minusta jokainen ikä voi tehdä siitä etään, vaati vähemmän ja ikä olla tyytyväinen itsensä ensin. Sitten voi tuota tyytytystä toisille. Jos itse ei ole vielä tyytyväinen, itse haluaa lisätä, itse haluaa toiselta aina jotakin, mutta itse ei pysty tuomaan toisille. Mutta se perus, kuitenkin se perusasia, että saada itse tytytetyksi. Joo, Itse eli on just jolle. tyytyväinen ja hymy, joo. Joo, ja se on varmaan just näin, että ei todellakaan ole yhtä tapaa, vaan eri ihmisillä on erilaisia asioita, jotka tekevät heidät tyytyväiseksi tai tyytymättömäksi. Ja se voi olla myös osittain kulttuuriasia. Koska ehkä just tässä, no en nyt muista mikä se oli, mitä mä kuuntelin aamulla, mutta siellä niin kuin kommentoitiin, että suomalaiset on aika niin kuin just tyytyväisiä siihen, että joo, sataa vettä, no problem, että se, me ollaan niin kuin totuttu moniin asioihin, me ei nähdä niitä niin. Tai no, jotkut ihmiset totta kai näkee ongelmana, mutta sitten jos sä olet tottunut siihen, että vaikka aina on lämmin, niin sitten se ehkä tuntuu tosi isolta asialta, että joo, täällä ei todellakaan ole lämmin talvella. Tai se nyt on yksi esimerkki, niitä on varmaan tuhansia samantyyppisiä asioita. Joo. Mitäs Elham? On tosi vaikea kysymys. Mä voin sanoa, että nyt Suomessa on erilaisia ihmisiä, jotka ovat erilaisit maista ja joka maa joka jossa maassa on maassa on juhlat ja mutta Suomessa ei ole mahdollisuus suunnitelma tämä nämä juhlat helposti, koska talvella on tosi kylmä. Mutta mielestäni, jos on julkinen mahdollisuus, jossa ihmiset voivat suunnitelmaa juhlia erilaisia ihmisiä, jotka muuttuvat Suomeen, tehdä tämä asioita. Ehkä pieni onnellisuus on ihmisen sisään, koska he voi muistaa, mitä tapahtuu heidän kotona ja mielestäni se on tosi hyvä osallistuu tämän juhliin talvella esimerkiksi ja unohtan kylmää ilmaa. Joo, eli se ehkä voisi sanoa, että mä kirjoitan tähän näin lievittää kotiikävää.
Joo. Joo. Ja sä sanoit hienosti tässä, että osallistuin juhliin talvella ja sanoitko sä jotenkin, että tuntea pientä onnellisuutta tai... Joo. Ja... Joo. Joo. Tämä on tota, mä olen kuullut muiltakin aikaisemmin, kun asuin Lahdessa, niin juttelin silloisten mun kollegoiden ja tuttavien kanssa, niin aika monella on ollut vähän tällaista niin kuin samanlaista toivetta tai ajatusta, niin se, mä luulen, että se on, mä, ehkä suomalaiset on niin kyllä meilläkin on juhlia, mutta ei ehkä niin kuin, ne ei ole ehkä niin merkityksellisiä kuin monessa kulttuurissa monet isot juhlat, että ehkä meidänkin pitäisi oppia sitä, että ja varmasti niin kuin voisi olla semmoisia julkisia paikkoja, että missä voisi järjestää tällaisia isoja juhlia. Että se on hyvä idea. Ja toivoisitko Elham, että jos näitä juhlia olisi, niin olisiko se kaikille? Olisiko siellä myös suomalaisia ihmisiä mukana vai? Tietysti itse asiassa viime vuonna mä osallistuin juhlia, joka on kansallinen. Joo, Joo, joo. ja tanssia ovat suomalaiset. Okei, eli Ja se oli semmoinen monikulttuuri. Joo, ja suomalaiset tanssivat tosi hyvin. Indialainen tanssi. Okei, joo. Ja se on tosi kiinnostava. Ja Joo, joo. nämä aikaa ajattelin, että se on tosi hyvä, jos muut maat tekevät samaa asiaa Joo, joo. itsensä Joo, ja Suomessa. siinä Joo. varmasti voisi oppia tosi paljon Joo. toisilta. Joo. Ja kiitos. Entäs Kiitos. Polina, mitä ajatuksia? Ajattelen, että voi olla tärkeä, mitä sanon, mahdollista työhaun maahanmuuttajalle. Joo. Esimerkiksi käytää erilaisia haastattelun tyyppiä. No, joo, voi olla tyyppiä. Joo, ja tai järjestää, en tiedä, integraatio aika. Kokoontuminen. Joo. Joo, työpaikalla. Kokoontumisen, joo, aika. Työpaikalla, Mun kun... täytyy tarkistaa vielä, kun sä sanon vaan rauhassa sun lause loppuun, niin mä kysyn sinulta. Kun esimerkiksi maahanmuuttajat voi opiskella suomea työpaikalla tai vähän erilainen, mitä se on, ammattia. Ei, ei jäädä kotoa, joo, kotiin, joo, ei jäädä kotiin ja vaan opiskella suomea ja olla en tiedä, kun kella maksaa. Opiskella suomea ja
Ja ottaa rahat Kelasta. Joo, Joo. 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 Opiskella suomea, voisiko se olla niin kuin vaikka yhteiskunnan tuella? Joo. Joo. Mä luulen, että tämä on sellainen asia, mikä on niin kuin yhteinen tahto, että se on varmaan kaikkien yhteinen tahto. Kaikki varmaan haluavat. Ja mäkin olen 30 vuotta ollut erilaisissa organisaatioissa töissä ja aina me ollaan niin kuin tavallaan tehty, yritetty löytää niitä keinoja, mutta se on joskus tosi, tosi vaikeaa erityisesti pienille firmoille, että Suomen verotus on aika kova ja se on aina semmoinen, että onko se mahdollista löytää työ. Mutta nyt mä kuulin just viime viikolla, että on ehkä tulossa jotakin sellaista helpotusta, että yritykset saisivat jotakin tukea valtiolta, että he voisivat helpommin palkata maahanmuuttajia töihin. Katsotaan, miten se. Siellä on paljon myöskin kiristyksiä, että varmaan kaksi asiaa tapahtuu, mutta Joo. joo. Entäs nyt Selin, sä et ole asunut Suomessa, sä oot käynyt Suomessa, mutta et ole asunut Suomessa, niin nyt onko sun vaikea vastata tähän vai onko sulla jotakin ajatuksia, että mitä sä toivoisit, jos olisi sellainen tilanne, että sä voisit Suomessa? Joo, mun on vähän vaikea ottaa kantaa tähän aiheeseen, mutta mulla oli itse asiassa aivan samanlaisia ajatuksia kuin Polinalla on. Koska mä oon kuullut jossakin podcastissa esimerkiksi, että joskus maahanmuuttajien on vaikea saada työpaikan kielimuurin takia. Ja ehkä sen takia voi olla niin, että työpaikoilla järjestetään sellaisia kursseja maahanmuuttajille, jotta ne voivat opiskella suomea ilmaiseksi tai työpaikan avulla. En tiedä nyt, onko sellainen järjestelmä jo olemassa, mutta ainakin tämä tulee mieleen. Ja niin, myös työpaikoissa voi järjestää juhlia, jotta työkaverit voivat tutustua toisiinsa paremmin, jotta maahanmuuttajat ei jää yksin. Niin, ihan sellaisia samanlaisia ajatuksia, ei mitään muuta. Joo, joo, ja nämä on hyvin, hyvin sellaisia varmasti konkreettisia asioita, jotka on tosi tärkeitä ja varmaan niin kuin prioriteetti ihan ykkönen, jos se vaan on mahdollista. Ei ole ihan yksinkertainen juttu. Mutta joo, paljon tehdään, mutta tosi, tosi paljon on vielä tekemistä. Yksi henkilö, jota kuuntelin aamulla, niin hän sanoi, että se on hyvin yksinkertainen asia, mikä hänen mielestä tekisi onnelliseksi, olisi se, että otettaisiin mukaan, että suomalaiset ihmiset ottaisivat mukaan. Jos he menevät metsään kävelemään, niin kysyvät naapurin mukaan, jos siellä naapurissa asuu vaikka henkilö, joka ei ehkä puhu suomea, ja sitten ehkä ne puhuvat siellä kävelyllä tai kutsuvat kahville tai jotakin, että otetaan mukaan. Että hänen mielestä se oli yksinkertainen asia, että otetaan mukaan ihmisiä. Joo, ei ole helppo kysymys, eikä me pystytä sitä tässä ratkaisemaan, mutta se oli ehkä sellainen kysymys, joka jätetään sinne nyt hautumaan. No, tuossa jo me puhuttiin siitä, että on erilaisia sanoja. Varmaan meille tulee nyt mieleen muitakin, mutta tuossa on onni, ilo, tyytyväisyys. Mä laitoin tähän tämän tasapainon, niin kuin harmonia. Mitä ajattelette, että onko se onnellisuutta, jos sulla on harmonia, jonkunlainen balanssi elämässä? Tai sitten niin kuin Polina sanoi, että kun ykitestissä sai tuloksen, niin siitä tuli sellainen helpotus ja nyt voit olla ylpeä jostakin saavutuksesta.
Tai sitten, jos on ollut sairas, niin sitten on terve. Se on niin kuin sellainen ehkä helpotuksen tunne myös, niin nämä, et mikä niin kuin vaihtelee. Tai on pimeä talvi, aurinko paistaa, sitten tulee ilo. Niin onko tämä niin kuin yksi käsite, yksi sana vai onko tämä niin kuin sen saman ilmiön eri puolia? Mitä ajattelet? Tuleeko joku sana vielä lisää, joka sun mielestä voisi antaa lisää informaatiota onnellisuudesta? Mä en ehkä osaa kysyä tätä niin, että siitä olisi helppo tarttua, mutta jos lähdetään siitä, että se, että Suomea pidetään onnellisena maana, niin ehkä siinä mitataan enemmän juuri tyytyväisyyttä ja sitten monta kertaa meillä on helpotus, kun on ollut vaikeat ajat, niin sitten tulee joku helppo juttu. Kuuluuko teidän mielestä sellaiset tunteet kuin vaikka rakkaus, kuuluuko se onnellisuuteen vai onko se tai niin kuin, onko onnellisuus jotakin vielä enemmän teidän mielestä? Nyt mä kysyn jo niin monta kysymystä, että ette ehkä tavoita, mitä mä yritän saada selville. Mitäs Tao? Mitä on se kysymys? Niin, että onko onnellisuudessa niin kuin lisää sanoja tai lisää asioita? Mitä taas ymmärtääkseni se onnellisuus, me kiinankielisessä onnellisuutteessa se sana on kahdesta sanasta muokautu, koottu. Kahdesta sanasta koostunut. Joo. Joo, koostuu. Ja sitten siellä on se onni ja semmoinen toinen fu. Fu siellä on se pelto ja suu. Ja sitten voi katto. Ja sitten vielä semmoinen kyky ottaa yhteitään korkkia voimaa. Ahaa. Mikä se oli pelto? Pelto, suu, suu. Suu. Pelto, suu ja katto. Ei, semmoinen korkea voima. Ahaa, okei. Kyky ottaa yhteyttään korkeaa voimaa, sanotaan. Joo. Eli siinä tässä ehkä voisi olla joku sellainen ehkä henkisyys. Joo, henkisyys, like uskonnossa on semmoinen, oi, Niin. he ovat onnellisia, koska he ovat Joo. sellaisessa tilassa, semmoinen. Joo. Joo. Joo, se voi olla tärkeä elementti siinä, että jos me yritetään löytää sitä, että mitä se mystinen onnellisuus oikein sitten on. Joo, mutta Joo. joku voi saavuttaa sen, joo. Joo. Tuliko Elham jotain lisää tähän? Ei. Joo. Yleensä, joo, jos mä ajattelen, että yleinen onnellisuus on tarkoittaa minun kulttuurissa melkein sama on maailmassa. Esimerkiksi jos mä olen jos mä minulla on lapsi
Jos mä, mun lapsi on terveellinen ja on onnellinen. Mä olen minäkin on onnellinen. Joo. Valitettavasti ovat väärä ajatukset, että esimerkiksi raha on kuin onnellinen, mutta se ei ole oikea. Mutta yleisesti se on kuin muut Joo, paikat, joo, joo. Joo, tosi, tosi hyvä. Ja nyt kun sä puhuit, niin mä just aloin ajatella myös sitä, että semmoset niin kun perusasiat varmaan meille tuo se, onko se sitten semmoinen niin kun myös turvallisuus, mutta se ei ole vaan turvallisuus, vaan se semmoinen, että meillä on joku yhteisö, johon me kuulutaan. Et ehkä no, suomeksi on semmoinen muotisana kuin osallisuus, mutta se ei tarkoita sitä samaa, että on niin kuin, ollaan jollain tavalla yhdessä tai meillä on joku, mihin me kuulutaan, joku ryhmä, minkä osa me ollaan. Niin se on varmaan yksi tosi tärkeä asia. Ja sitten just se, että sä sanoit, hyvä kun otit tämän, että voi olla, me yritetään saada erilaisia tavaroita, mutta ne tuovat just sitä hetken ajan iloa tai rahaa tai jotakin, mutta että, ja voi olla, että se tuo myöskin hyviä asioita tosi paljon, mutta se, että se tekisi meidät onnelliseksi, niin varmaan aika harvalla se tapahtuu. Joo. Sitten sellainen tuossa, kun Elhan puhui myöskin, niin mä ajattelin, että oletteko te kuulleet semmoisen metaforan, että, ja varmasti olette, että niin kun, mä ainakin haluan joka päivä, että mä voin katsoa itseäni peiliin, että mä olen tehnyt oikeita asioita. Että sä sanoit, Elham, että niin kun väärät ajatukset tai sitten, että mä niin kun teen asioita, joihin mä uskon, ja sitten mä voin olla ylpeä siitä, miten mä olen elänyt tämän päivän. Niin tarkoititko vähän sitä myös? Joo, Voin niin kuin, hyvällä mielellä katsoa itseäni peiliin. Eli mulla on ollut niin kuin hyviä ajatuksia, tai mä niin kuin luotan siihen, että mä elin tämän päivän hyvin. Ja joskus mä sanoa positiivi lauseet itsenelle vaikea tilanteessa että mä teen hyvin ja mä olen hyvä ihminen ja se ei ole minun minulla ei ole mä ei ole mä en ole väärä joo Joo. ja Joo. Joo. Uskon itseeni ja siihen, että olen oikeassa. joo. Joo. Mitäs Polina ajattelet? Vähän vaikea. Niin on. Joo. Mitkä tekevät? Joo, minä luulin myös, että
perhe ja perheen ja kavereiden mitä sanoa? Tyytyväisyys tai ei, Joo. ei. On Joo, vaikuttaa. vaikuttaa jo minua. Myös voi olla totuus, joo. Ja itse Se itse luottamus tai usko itseen. vähän, mutta kun minä voin tehdä jotakin ja minulla on esimerkiksi minulla on ammatti ja minä voin työskennellä ja tehdä jotakin hyvää. En tiedä, jos se on itse vahvistus tai totuuttaminen. Joo. Ehkä se on just sitä sellaista, sille on tieteellinen sana olemassa, ehkä semmoinen minäpystyvyys tai semmoinen, että sä niin kuin, onko se self-efficiency, että se on niin kuin, eli sä tavallaan niin kuin luotat tai uskot siihen, että sulla on kyky tehdä asioita. Joo. Joo, hyvä. Kiitos. Nyt mä huomaan, että aiheet on niin vaikeita, että meillä aika juoksee tosi nopeasti, mutta Selin, mitäs sanot tästä? Joo. No kun mä ajattelen sanaa onnellisuutta, mulle tulee mieleen mielen rauha. Mutta sisäinen rauha tulee mieleen. Joo, joo. Ja varmaan luottamuksen tunne. Joo. Koska mun mielestä jos elämässä on ihmisiä, joihin voi luottaa, niin se tulee. Ainakin se tekee minut onnelliseksi, koska varmaan ei kukaan pystyisi olemaan onnellinen, jos koko ajan ajattelee, tulenko mä nyt petetyksi, tai valehteleeko mun ystävä, tai en tiedä, mies tai vaimo mulle nyt. Ja mä ajattelen, että tämä pätee niin henkilökohtaisiin suhteisiin kuin maan poliittisen tai taloudellisen tilanteen myös. Jos esimerkiksi vaaleihin ei voi luottaa, niin minkälaisia tuloksia voi nyt tulla, niin ihminen voi hermostua ihan helposti. Ja mä luin itse asiassa jossakin, en tiedä nyt oliko se jossakin artikkelissa tai uutisissa, mutta mä luin, että suomalaiset luottavat mediaan, ainakin ylipäätään. Siellä ehkä sekin vaikuttaa onnellisuuteen, jos voi luottaa valtion tai hallitukseen ja mediaan, niin on myös lehdistön vapaus, niin sellaisia asioita myös vaikuttaisi Joo. onnellisuuteen. Joo, perinteisesti ainakin suomalaiset on luottaneet aika paljon mediaan, mutta nyt puhutaan kyllä paljon myös siitä, että demokratian rapautumisesta ja puhutaan siitä, että juuri nämä sosiaalisen median kanavat, ne ovat popularisoineet tätä meidän uskoa mediaan. Se muuttaa ja myöskin meidän presidentit on TikTokissa ja että siinä on paljon keskustelua käydään tästä, mutta varmaan pohjimmiltaan suomalaiset luottaa
Media, kyllä. Mutta yleisellä tasolla niin kuin eri yhteiskunnissa, niin se on varmasti, jos ei ole minkäänlaista uskoa siihen tai ei voi niin kuin luottaa siihen, että se poliittinen päätöksenteko on perustuu niin kuin reiluihin tekoihin ja reiluihin ratkaisuihin, niin joo. Hienoa. Ihan mahtavia kommentteja ja hieno kuulla teidän ajatuksia. Tämä on myös aihe, josta voisi paljon lisää keskustella. Et nyt mulla olisi tullut helppoja tehtäviä, mutta me ei varmaan ehditä enää tänään tehdä niitä. Et ehkä pitää joku toinen kerta palata aiheeseen. Mutta selvisitte vaikeista tehtävistä tosi hyvin, niin sitten jos me jatketaan, niin seuraava kerta onkin sitten helpompi. Mä scrollaan tänne ihan loppuun. Täällä on tämmöisiä, keräsin muutamia onnesta, tällaisia, nämä on ehkä sanontoja tai runoja tai aforismeja. Ja ehkä semmoinen niin kuin suomalainen ajattelu. Eino Leino on yksi suomalainen runoilija, poet, runoilija. Jos et tunne suomalaisia runoilijoita, niin hän on tosi kuuluisa. Vanha runoilija on kuollut jo paljon aikaa sitten, mutta tämä on ehkä semmoinen hyvin tyypillinen suomalainen ajattelutapa, että kenellä on onni on, se pitää piilottaa. Ja siinä on myös alueellisia eroja Suomessa, että esimerkiksi mä asun nyt täällä Länsi-Suomessa, Turussa, niin erityisesti täällä niin kuin länsipuolella, niin jos ihminen onnistuu jossakin, niin se on, sitä ei niin helposti tuoda näkyviin. Ainakin historiallisesti on, mä luulen, että nuori sukupolvi voi olla vähän erilaisia. Mutta sitten taas ehkä Itä-Suomessa on ihmiset avoimemmin ehkä kertovat siitä omasta menestyksestään ja onnestaan. Mutta kyllä tämä varmaan niinku kansana kertoo jotakin siitä, että miten monet suomalaiset ajattelevat, että ei sitä onnea nyt saa näyttää sillä tavalla, että se katoaa heti. Täällä on vielä lisää näitä. Mä laitan tähän videon alle koko tämän materiaalin. Voitte katsoa siitä sitten. Ehkä jatketaan joku toinen kerta vielä. Mutta hei, kiitos. Kiitos ja huhhuh. Oli vaikea aihe. Joo, kiitos. Kiitos paljon. Kiitos teille kaikille ja oikein hyvää yötä ja viikonloppua, loppuviikkoa. Joo, samoin. Kiitos. Joo. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Moi moi.